ihmisruokien tehdas. Jättimäinen laitos, jossa kaikenlainen kuvaaminen on ehdottomasti kielletty. Tiedämme kuitenkin, että kemikaalien ja teollisten lisäaineiden avulla tuotteiden valmistusaikaa on lyhennetty, raaka-aineiden kulutus ja kustannus on pudotettu minimiin ja mitä tärkeintä, tuotteiden hyllyikää kaupassa on lisätty moninkertaiseksi verrattuna alkuperäiseen aitoon vaihtoehtoon. Useat ruokaan lisättävät aineet ovat täysin tuntemattomia tavallisille ihmisille. Monissa ruuissa käytetään esimerkiksi fosfaatteja, jotka tutkitusti haittaavat ravintoaineiden imeytymistä ja voivat aiheuttaa jopa osteoporoosia eli luukatoa. Miksi elintarviketeollisuus sitten käyttää fosfaatteja? Ehkä sitä ensisijaisesti kannattaisi kysyä niin kuin teollisuudelta ja miten he näkevät sen, että onko ne korvattavissa tai onko ne tarpeellisia. Kyllä niille varmasti niin kuin on nähty käyttötarkoitus perusteltu, koska ne on hyväksytty meidän lisäainelainsäädännössä. Ruoan sisällön määrittävät siis elintarviketeollisuuden intressit. Kuten muutakin teollisuutta, myös sitä ohjaa kilpailun ja voiton tavoittelun logiikka, jolloin ruoan tuoreus ja terveellisyys jäävät toissijaisiksi. Jos emme saa tarvittavia ravinteita ruoasta, sairastumme ja joudumme lopulta kääntymään lääkäreiden puoleen. Yhteiskuntamme onkin hyvää vauhtia medikalisoitumassa, mikä tarkoittaa, että lääketiede näyttelee yhä isompaa roolia meidän jokaisen elämässä. Sitten 80-luvun niin toi lääketiede on traagisesti muuttunut pelkäksi bisnekseksi. Ja mun käsityksen mukaan, jos me saataisiin kunnon ruokaa, niin valtaosa ihmisistä tarvitsisi mitään hoitoa eikä lääkärit. Mutta meistä on tehty tavallaan sairaata. Ennen oli lääkkeitä, jokainen lääketiedos teki laajan skaalan erilaisia lääkkeitä, mutta teki kunnon tutkimusta. Nyt suurin osa näiden Pfizereiden ja muiden isojen firmojen niin rahoista tai niistä kulunkeista menee markkinointiin ja lääkäreiden lahjontaan. Et tutkimukseen menee ihan pieni osa, koska ei siellä ole mitään tutkimusta, vaan ne pelaa niillä vanhoilla molekyyleillä, jotka ne vaan vähän muuttelee. Mä niin kuin katsoisin, että kyllä syöpä on man-made disease ja se johtuu ennen kaikkea ravinnosta ja sen laadusta. Ja tämä on niin kuin nähtävissä eri kulttuureissa, että sellaisissa paikoissa, missä on alkuperäinen ravinto, niin ei juuri syöpää ole, mutta kun sinne sitten tulee tämä länsimainen viisaus, niin jopa alkaa olla kaikki nämä sairaudet. Eli diabetes, sydäntaudit, syöpä, että ne on kaikki samasta lähteestä, ne on vain eri tavalla reagoi ihminen. Tuossa oli yksi englantilainen analyysi, joka äkkiä kyllä hävisi sitten markkinoilta, koska se uhkaa bisnestä, oli se, että nämä sytostaattihoidot, niin kun ne aloitetaan, niin kolmannes kuolee ihan siihen lääkkeeseen, niin kolmannes potilasta heti. Ja sitten vaan pannaan syövän piikkiin. Että nämä hoidot on paljon vaarallisempia kuin usein se tauti. Että se tilastointi on esimerkiksi täysin virheellistä. Me ei edes tiedetä, että mikä on se syövän todellinen tilanne. Syöpä on tullut semmoisessa bisnekseksi. Tosiasia on se, että ravinnolla ja vitamiineilla pystyy vaikuttamaan todella paljon mielenterveyteen ja ihmisen hyvinvointiin. Ja nyt tämän Codex Alimentariusin yhtenä päämääristä on, jos ei kieltää vitamiineja ja muita ravinteita, niin monopolisoida ne lääketeollisuuden alaiseksi. Eli se, mikä tulisi tehtaasta, olisi niin kuin sallittua ja terveellistä. Se, mikä tulee luonnosta, on patologista ja kiellettyä. Että jos pannaan tiivisti, miten mä sen ymmärrän. Ne on semmoisia ylikansallisia, globaaleja, monoliittisia Jumalan käskyjä, jotka sitten toteutetaan. Sehän on niin kuin Suomessakin näkee niin kuin tuossa ruokakaupassa sillä tavalla, että tämmöiset EUn idioottimaiset säännöt, niin niitä sitten suomalainen pilkunnussi ja viranomainen niin kuin toteuttaa, niin täällä ei voi mitään myydäkään. Siis kun mä oon noiden luomukauppiaiden kanssa jutellut, niin kaikki on kiellettyä, sä teet. Että se on vaan sallittu ne, jotka on muoviin kääritty, steriloitu ja siihen säteiletty, niin ne on niin kuin ainoa sallittu. Jos saisit lääketehdas ja sun pääbisnes on valmistaa lääkkeitä ja sitten Codexin kautta sä alat valmistaa myös vitamiineja, niin olisiko sun intresseissä valmistaa hyviä vitamiineja? Ja siis kun lähtökohtaisesti lääketeollisuus tietää,
että ne vitamiinit on pahin kilpailija niille mielialalääkkeille. Jos sä pääset valmistamaan sekä vitamiinit että mielialalääkkeet, niin kuinka hyvin vitamiineja sulla olisi niin kuin agendassa tehdä? Tuosta kodeksista vaan sen verran, että siinähän on just toi, että jos joku tuommoinen piparminttu pannaan sinne alle, niin siinähän on vahvasti sellainen bisneksen maku, että tämä tulisi lääkäreiden hallinnaan. Että vaan lääkärit saisi määrätä vitamiineja, vaan lääkärit saisi määrätä piparminttua. Ja siltä riistetään kansalta niin kuin mahdollisuus hoitaa itseänsä. Ja siinä mielessä sitä täytyy absoluuttisesti vastustaa. Ja sitten niin kuin mikä noissa ärsyttää tavattomasti, niin että se on demokraattisen keskustelun ulkopuolella. Se vaan astuu yhtäkkiä voimaan. Ja sitten sanotaan, että säädökset on tämmöisiä ja mun mielestä se on käsittämätön. Niin kuin, että kun vaalitkin on tulos, mennä edes äänestää niitä tyyppejä, että kun ne ei tee tuommoisia asioita, ei tee mitään. Ja se on semmoinen, joka koskee meitä kaikkia. Hallitus viimeistelee parhaillaan lakiesitystä terveellisen ruoan kieltämisestä. Asiantuntijat ovat olleet huolissaan, että terveellisen ruoan syöminen ja liikkuminen saattavat vähentää oikeiden lääkkeiden syöntiä huomattavasti. Oikeat lääkkeethän ovat tunnetusti tie terveyteen. Tässä suhteessa pitäisi tehdä sitä, mitä kandilainen periaate, että kansalaistottelemattomuus. Jos niitä on 10 ihmistä, jotka menee luomua poimimaan, ne voidaan viedä vankilaan, mutta jos niitä on 10 000, niin systeemi pysähtyy. Aina on tiedetty ja nykyäänkin tiedetään ja on ihan hiljattain tehty ihan laajat selvitykset siitä, että tuolla rokotuksella influenssaa kohtaan ei ole mitään hyötyä, päinvastoin haittoja. Eli se ei millään tavalla perusteltua, tämä rokottamiskampanja. Eli tässä on mun mielestä ihan tämmöinen manipulaatiohomma. Yhtäkkiä keinotekoisesti julistetaan pandemia, ei ole mitään mieltä. Eli kun tämä kolesterolihype alkaa niin kuin vähitellen hiipiin ja se on todettu, että se ei ole niin kuin tieteellisesti jo aikoja tiedetty, että se ei ole mistään kotoisin. Ja siellä myytiin pelolla, että ihmiset osti sitä ja myytiin sitä pilleriä, että saisi niin kuin elämää lisää. Niin nyt lyödään niin kuin pikasysteemejä, että luodaan näitä äkkinäisiä uhkia ja saadaan niin kuin huomattavia voittoja nopeasti. Se on härskiä peliä. Siinä ei ole mitään sellaista, joka on lääketieteellisesti perusteltavissa. Se on lääketieteellinen fakta, että influenssavirukset, niin niihin ei kannata rokotteet kehittää. Asiantuntijat varoittavat, että Suomeen saattaa iskeä kuluvan vuoden aikana yli 20 erilaista eri eläinlajin mukaan nimettyä influenssaa. Ensimmäisenä iskevät katkarapuinfluenssa sekä liito-orava-influenssa sekä lohinuha. Kansalaisia suositellaan ottamaan jokaista varten erillisen rokotteen tai rokotesarjan. Tautien iskemisjärjestys on vielä hieman epäselvä. Se riippuu muun muassa lääketehtaan tuotantoaikatauluista, mutta tärkeintä on ottaa mahdollisimman monta rokotetta mahdollisimman nopeasti eri kehon osiin. Muun muassa tänne, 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 tänne. Kun tiedetään, että se on tauti, joka leviää nopeasti, mutta on vaaraton. Ja onhan se selvää, että jos on niin kuin terminaalivaiheessa olevia ihmisiä, niin menehtyyhän ne johonkin tulehduksiin. Vaikka jos mitään influenssaa liikkeelläkin, niitä viruksia on aina. Ja on ihmisiä, jotka satunnaisesti kuolee johonkin tavanomaiseen tautiin, jonka syytä me ei tiedetä. Mutta jos me ajatellaan vähänkin isommin, niin ne on pieniä osia siitä. Mutta sitten, että mitä se rokotus tekee, niin se voi tehdä huomattavasti enemmän hallaa kuin sitten mitä se tauti. Sitä syytetään sitä influenssa aiheuttaa niin kuin narkolepsiaa. Mutta se on roskaa, koska niin kuin Suomessahan ja Ruotsissa otetaan narkolepsiaa huomattavasti enemmän kuin muualle, jos on niin kuin samaa tautia ollut. Eli se täytyy olla taas niin kuin siinä rokotteessa, mitä täällä on tehty, joka on erilainen kuin muualla. Entinen henki tai tämmöinen Jumalan henki ja taivaaseen pääsy, niin nyt se on niin kuin siirretty kroppaan. Ja se tavallaan kropasta on tullut se hengellisyys ja siinä sitten on oikeat säännöt, miten sun pitää sitä hoitaa. Niin kuin tämän lääketieteen kirkon mukaan. Sun täytyy syödä näitä pyhiä leipiä eli pillereitä pysyäksi kunnossa. Ja jos et sä teet sitä, niin sut karkotetaan seurakunnasta. Monet lääkärit raivostuu, kun potilas sanoo, että mä en syö lääkkeitä. Nää sitten tuttaa, niin tää on niin tää idea. Aikoinaan olin työpaikkalääkärillä ja menin mainitsemaan kiinalaisista lääketieteistä ja akupunktioista jotain. Se lääkäri meinasi käydä mun kimppuun. Siis mut poistettiin huoneesta kerettiläisenä.
Että kaikkihan tämä on rakennettu semmoiseen kimppabisnekseen, että jos lääketieteessä saa bisnes, niin lääkäritkin saa. Eli ne puerittaa toinen toisiaan. Että jos sä hyppäät sit ulkopuolella, haet jotain muita ratkaisuja, niin saat out. Ja tämä on niinku semmoinen kiehe, joka tulee niinku menemään katastrofiin. Silloin kun minä olin pieni, niin toiveammattipojilla oli poliisi tai palomies tai jotain vastaavaa. Tämän päivän lapset haluaa olla julkkiksi. Mitä julkis tekee? Se on esillä. Mitä julkis osaa? No sitä ei edes määritellä, kunhan vaan on esillä. Se on tämän päivän ajan henki. Ja kuka nuo arvot on syöttänyt niille lapsille? Tuskin niitä äidit ja isät. Ja kun me selitetään niin tätä tuotannon keskittymistä ja taloudellisten organisaatioiden keskittymistä, niin hyvin olennainen osa sitä kuviota on nimenomaan markkinointi ja mainonta. Ja sen kääntöpuolena on kulttuurin muutos. Koska se propagandakoneista niin tietynlaisen tuotehyödykkeen tuottamien hyötyjen puolesta on niin valtava, niin ihmiset helposti menee siihen niin kuin enenevässä määrin siihen ajatukseen mukaan, että hyvää elämää voi ostaa ostamalla tietynlaisia hyödykkeitä. Samalla tavalla kuin hyvää oikeanlaista identiteettiä voi rakentaa kuluttamalla tietynlaisia tuotteita. Ja silloin siitä tulee niin kuin olennainen osa kulttuuria tavalla, jota ihmiset ei välttämättä itse kokonaan ymmärrä tai hahmota. Että siis ihmiset voi niin kuin jonkun kuvauksen mukaan hyvinkin ymmärtää ja täsmälleen sen, mitä ne tekee silloin, kun ne menee shoppailemaan ja ostaa tiettyjä hyödykkeitä. Mutta ne ei välttämättä ymmärrä, että mistä se, mitä ne tekee, niin oikeastaan on tullut. Eikä ne välttämättä ymmärrä, että mitä ne tekee, saa aikaa, mukaan lukien heissä itsessään. Ollaan mahdollisimman vähän henkisiä, pidetään yllä materiaalisia arvoja. Ja ollaan koko ajan vähän huolissaan ja hoidetaan duunit ja ei kyseenalaista mitään. Sillä tämä maailma näyttää niin kuin parhaiten pyörivän niin kuin ton hallitsevan tahon mielestä. Ja täytyy kyllä sanoa, että niin kuin tosi hyvää duunia ne on tehnyt näiden niin kuin arvojen markkinoimisessa. Siis erittäin hyvää duunia. Media on kokenut muutoksen, että median kaupallistuminen on osa tätä kokonaisuutta, missä me ollaan. Se tuottaa myös sitä, että se kilpailullisten markkinoiden idea viedään kaikkialla, mukaan lukien mediaa. Ja silloin kun se sovelletaan mediaan, niin se nimenomaan pirstoo tietoisuutta. Siinä mielessä medialla on paljon valtaa nykyyhteiskunnassa. Tavallaan se on ennakoimatonta, että jos ajattelee pelkästään TV:tä, internetistä puhumattakaan, se on ollut olemassa vasta muutamia kymmeniä vuosia. Ja sen niin kuin koko vaikutusta yhteiskuntaan ja kulttuuriin niin ei kauhean syvällisesti kovin monikaan yritä ottaa edes haltuun. Nyt tämän uusliberalisaation myötä niin on tullut semmoinen logiikka, jossa media pyrkii maksimoimaan mainostuloja saamalla ihmiset niin kuin erilaisten helppojen kiihokkeiden avulla niin seuraamaan niin kuin lyhyen aikaa tai juttu riittävän kauan, että ne näkee ne mainokset. Ja se johtaa siihen, että semmoinen niin kuin klassinen tutkiva journalismi tai yritys ottaa asioita syvällisemmin tai laajemmin haltuun, niin painuu sinne alle ja sillä ei ole niin kuin mitään olennaista merkitystä. Että edelleen meillä on olemassa näitä kansallisia TV- tai radiokanavia ja joitakin laatulehtiä, jotka pyrkii tekemään tätä, mutta ne on niin kuin yhä niin kuin ahtaammassa purituksessa alkaa helposti heijastaa sitä samaa toimintalogiikkaa kuin millä kaupallinen media toimii. Media on tosi surkeassa tilassa ja ei se siitä johdu, etteikö olisi viisaita ja inhimillisiä journalisteja olemassa, mutta niille annetaan vaan tilaa. Vaan kysymys, niin kuin media on muuttunut yhä enemmän ja enemmän markkinointikanavaksi. Jos esimerkiksi katsoo näitä niin sanottuja kuvalehtiä, niin ne kaikkihan myy jotakin. Ei siinä ole mitään artikkeleita tai niihin myytäviin asioihin liittyviä artikkeleita. Ei enää arvostellakaan mitään, koska se häiritsee mainostuloja. Mulla ei ole tähän muuta kuin semmoisia hyvin latteita vastauksia, niin kuin se, että televisiot pitäisi pistää kiinni. Jonkin verran toivoa tietysti sisältyy siihen, että nämä mediakanavat on nykyään moninaistunut, että on olemassa internettiä ja tällaista, että kaikki ihmiset ei kuitenkaan saa kaikkea informaatiotaan yhdestä ainoasta putkesta. Se on niin kuin todella iso tekijä. Mutta kyllä se edelleen, se tilanne on valitettavasti se, että hyvin suuri osa ihmisistä saa hyvin suuren osan informaatiostaan aika keskitettyjä kanavia pitkin ja uskoo siihen. Mun mielestä se on tietynlaisen yhteiskunnallisen sairauden tai häiriötilan merkki, että
lähdetään tuomitsemaan niitä, jotka nostavat pintaan